Lähdetään kokoamaan Giotto jäätelökonetta kautta soft gelato kautta pehmiskonetta käyttökuntoon. Ensimmäisenä me otetaan tuonne vaakasylinterin tuleva se osa, jolla se kiinnittyy akseliin, niin siellä on 2 O-rengasta, jotka laitetaan paikalleen ja niihin laitetaan vaseliinia hyvin. Ja jotta voidaan tiivistää koneen ja se jäätelösylinterin osan, laitetaan tämmöinen iso O-rengastiiviste ja myöskin se vaselinoidaan erittäin hyvin. Ja näihin osiin, joihin laitetaan sitä vaseliinia, se on tämän kaltainen tuote, mikä on tarkoitettu siihen elintarvikekelpoinen vaseliini. Sitten meillä on tässä tämän näköinen osa, johon mikä sekoittaa sen jäätelömassan, asennetaan tämä tänne taakse ja käännetään pikkusen, niin se lukkiutuu paikalleen. Tuon keskelle me laitetaan tämmöinen, sitä kutsutaan stabilaattoriksi, pudotetaan se sinne läpi ja siellä toisessa päässä löytyy pieni akseli, jonne se asettuu. Jonka jälkeen me tarvitaan myöskin kaapimet, jotka asennetaan näihin muovitappiin. Tämän näköisiä löytyy 2 kappaletta ja pidetään niistä kiinni ja asennetaan tämä koko paketti sinne paikoilleen niin, että me saadaan se. Ja pikkusen joudutaan kääntämään, että se hakee paikkansa sinne, että se menee perille asti. Nyt meillä on kaikki keskeisimmät osat tuolla sisällä paikallaan. Sen jälkeen me tarvitaan tämmöinen, sanoisiko vaikka portti, etuosa tähän laitteeseen. Ja ensimmäisenä siihen laitetaan tämmöinen pieni tulppa, jossa on 2 tiivistettä. Ja se tulee harkon tänne oikealle puolelle, työnnetään kevyesti pikkusen sisäänpäin. Me tarvitaan tämä siinä vaiheessa, kun laitetta täytetään, että me saadaan valutettua ja otettua ilmat pois. Sen takia se jää noin sormenmitan yläpuolelle. Käännetään harkko toisinpäin, laitetaan tänne hyvin runsaasti sitä vaseliinia, jonka jälkeen laitetaan tiivisterengas ja vielä vaseliinia, niin että se on varmasti kunnolla voideltu, jolloin se tiivistää tämän alueen ja antaa niille tiivisteille pidemmän iän. Tähän harkkoon meidän pitää laittaa vielä asentaa kahva ja se koostuu muutamasta osasta. Ensimmäinen osa on tämmöinen pystytappi ja siellä on jälleen kerran tiivisteitä, jotka voidellaan hyvin. Sitten me laitetaan vastajousi sinne, että me saadaan se toimimaan hyvin. Ja tämä on sellainen vaihe, missä usein on hyvä varata ainakin ensi alkuun, että on apukäsi, kaveri siinä mukana. Ja se, mitä me tullaan tekemään, on niin, että me kiinnitetään tämä kahva tähän paikoilleen. Ja tämä laitetaan täältä alapuolelta tänne sisälle ja katsotaan niin, että se hahlo, mikä siinä tapissa on, että se tulee mahdollisimman hyvin tuohon etualalle. Sen jälkeen täällä kahvassa näkyy tämmöinen tanko. Se laitetaan sinne tapin hahloon ja tämä kahva laitetaan paikoilleen. Eli se lukkiutuu tuonne omiin pieniin hahloihin ja nyt tämä porttiyksikkö on valmis niin, että me laitetaan tämä paikoilleen ja siellä on 2 tämmöistä sormimutteria, joilla se lukitaan. Ei vedetä sitä niin, että ensin toiselta puolelta tiukkaan ne toiselta, vaan niin, että me saadaan se tasaisesti kiristettyä se massaportti kunnolla kiinni ja tasainen veto. Viimeisenä laitteen mukana tulee erilaisia piparkakkusuodattimia, niin voidaan se naksauttaa tänne paikalleen niin, että nämä mikkihiiren korvat jää ulospäin helpottamaan, että se saadaan pois. Ja vielä tippakaukalo, eli siihen tulee näin, että me saadaan sinne jätskitipat, mitä tippuu, ja työnnetään se tuonne paikalleen. Ja nyt meillä on kone etuosaltaan käyttövalmis. Eli kahvasta toimii annostelu ja täällä oli ylhäällä tämä ilmausruuvi.
Seuraavaksi kootaan tämä yläosa käyttöä varten. Eli meillä on täällä 2 osaa, joista muodostuu se varsinainen ilman ja massan keskinäinen säätö. Ja tämä osa asennetaan tänne toisen sisään ja valitaan arvoksi, oletusarvoksi 3. Ja asennetaan tänne omalle paikalleen. Näin. Eli painetaan kevyesti ja se on sen jälkeen valmis. Sen jälkeen meiltä puuttuu vielä tämän näköinen sekoitin tuonne säiliön ja se on magneetilla kiinnittyvä voimakkaalla kolahduksella. Se asettuu paikalleen ja massat kyytiin ja kansi kiinni. Eli nyt laite on käyttövalmis. Laitteen virtakytkin on sijoitettu laitteen vasemmalle puolelle tänne alareunaan ja tänne alareunan alle ja siitä sivusta löytyy kytkin, mistä laite laitetaan päälle. Eli kun laitteeseen on kytketty virrat, siihen ilmestyy symboli kädenkuva ja stop-symboli. Jotta laitetta voidaan käyttää, niin meidän on laitettava se päälle. Ja se tapahtuu liuuttamalla näyttöä ylhäältä alaspäin. Täältä löytyy play-painike, stop, mikä on nyt aktivoitu, ja tuo pause-symboli tarkoittaa, että se on lepotilassa. Kun me painetaan play-symbolia, niin tuo käden kuva vaihtuu tuossa jäätelötöttöröksi ja siinä lähtee latausympyrä etenemään, ja kun se saavuttaa tuolla kello 12 kohdan, niin sen jälkeen se on valmis annostelemaan meille halutunlaista jäätelötuotetta. Ja taas tuo paussi on se, johon laite laitetaan yösäilytykseen. Ja tärkeää muistaa, että kun se on ollut yösäilytyksessä, aamulla painetaan play, odotetaan, että se latautuu, se latautumispalkki menee sieltä läpi, otetaan ensimmäinen annos jäätelöä ulos, jota ei tarjolla kenellekään. Ja näytöllä laite kertoo sitten, että paljonko meillä on jäätelömassaa jäljellä ja se annosten määrä perustuu siihen, että minkä kokoisia me ollaan sieltä otettu ulos. Ja mikäli jäätelömassan pinta menee liian alas, niin sinne ilmestyy myöskin yksiselitteinen symboli, että siellä on pinta liian alhaalla. Eli kun meillä on laite käyttökunnossa, niin täältä alhaalta löytyy valikosta myöskin tämmöinen kuin viskositeetti. Ja kun me kosketetaan sitä näyttöä, niin meille tulee mahdollisuus vaikuttaa siihen, että kuinka kovaksi me halutaan se jäätelö jäädyttää. Eli painamalla plussaa me saadaan siihen enempi vatkattua ilmaa, jolloin jäätelömassa on tiiviimpi ja kovempi, ja vastaavasti jos me halutaan löyssyttää, niin painamalla miinus. Ja se vaikutus, että se alkaa näkyä, niin on suurin piirtein 1-2 jäätelöannosta, ja sen jälkeen se viskositeetti on ottanut siihen arvoon. Ja painetaan kotitalon kuvaa, ja sen jälkeen me ollaan valmiita taas annostelemaan tuon asennumusmuutoksen jälkeen. Valikosta löytyy myöskin, kun etsii ja tulee tarvetta kurkkata niin pikkusen, niin sieltä löytyy sitten vielä tämmöinen opastusvideovalikko. Löytyy tältä viimeiseltä välilehdeltä ja alhaalta. Voit käydä sieltä myöskin lunttaamassa sitten, että mitä vaihtoehtoja ja tarpeita löytyy. Eli ennen laitteen purkamista ja puhdistamista täytyy aktivoida käyttöliittymästä sen sulatus ja pesuohjelma. Valitaan ensin täältä asennosta stop, eli pysäytetään kylmäkompressorit ja näin, ja siirrytään täältä alavalikosta meille löytyvään. Ensimmäinen täällä on cleaning. Kun me kosketetaan sitä, niin meille tulee sulatus ja tyhjennys. Ja ensimmäiseksi aktivoidaan sulatus ja se lähtee kiertämään meille myötäpäivään sitä niin, että me saadaan se sulatettua, ja kun se on päättynyt, niin me painetaan täältä ylhäältä play. Ja ennen sitä, kun me painetaan play, niin me ollaan sitten täältä ja ylhäältä vapautettu otettu tulppa pois, eli saadaan kaikki massat pumpattua. Nyt kun lähdetään puhdistamaan laitetta, niin me ollaan aktivoitu jo tuolta sulatus
ja sitten sulatuksen päätyttyä me aktivoidaan myöskin se tyhjennys. Me voidaan myös tässä vaiheessa jo avata kansi auki ja viedä se pesuun. Ja voidaan myöskin poistaa tämä tulppa täältä kokonaan ja viedä se kone pesuun. Ja kun ylätankki on tyhjentynyt täysin, niin viimeisenä poistetaan tämä magneetilla kiinnittää oleva sekoitin ja viedään pesuun. Ja tämän jälkeen voidaan pestä käsitiskiainetta käyttäen tiskiharjalla ja laitteen mukana tulevilla harjoilla myöskin tämä yläosan tankki ja viimeisenä sitten pyyhkäistä se myöskin desinfiointiaineella. Sen jälkeen, kun me ollaan tehty tarvittavat toimet käyttöliittymän puolella, me voidaan lähteä purkamaan tätä laitetta puhdistamista varten. Me ollaan otettu jäätelömassa ulos, jolla meillä ei ole täällä kuin pienet tiraukset enää jäätelömassaa. Aloitetaan siitä, että me avataan nämä sormiruuvit auki ja pidetään toisella kädellä aina kiinni, ettei me pudoteta tätä harkkoa lattialle ja halkaista sitä. Ja muistetaan, että se on kuitenkin muovia ja liukasta ja meillä saattaa olla jotain märkää käsissä, niin se ei välttämättä ole niin helppo. Eli vedetään tämä ulos ja palataan tämän purkamiseen ihan kohta. Eli sitten me vedetään käänteisessä järjestyksessä, vedetään koko paketti ulos ja otetaan vähän kädellä vastaan, että meillä ei tule nämä kaapimet lattialle. Kaapimet voi pestä astianpesukoneessa. Tämän stabilaattorin voit pestä astianpesukoneessa. Samoin myös tämän. Ja tässä meillä kävi sangen hyvä tilanne, eli se irtosi se takaosa sieltä, niin tämä käy meillä vähän niin kuin korkkiruuvina myöskin. Luultavasti jossain vaiheessa näin käy. Eli silloin viedään tämä takaisin sinne paikoilleen ja käännetään pikkusen ja vedetään se sieltä ulos, että me saadaan tämä koko paletti irti. Eli tämä meni astianpesukoneeseen. Sitten irrotetaan tämä paksu tiiviste täältä. Tämä ei mene astianpesukoneeseen. Ja tämän voi pestä astianpesukoneessa, jotta se olisi mahdollisimman puhdas ja hygieninen. Eli tämä astianpesukoneeseen, tämä astianpesukoneeseen, tämä sekä nämä kaapimet tästä sisäosasta voidaan laittaa astianpesukoneesta läpi. Sitten puretaan vielä viimeisenä tämä portti. Eli meillä oli se piparkakkusuodatin, napsautetaan mikkihiiran korvista pois astianpesukoneeseen. Ja samoin voidaan vetää tämä ilmaustulppa pois, voi laittaa astianpesukoneeseen. Ja sitten se viimeisin, eli irrotetaan tämä kahva. Painetaan peukalolla vastaan ja irrotetaan kahva. Likaisuuden mukaan voidaan laittaa astianpesukoneeseen. Tätä voi toisinaan pestä astianpesukoneessa. En suosittele säännöllisesti, mutta on hyvä käydä täältä tämä pulloharjalla. Samoin mukana tulevalla pienellä pulloharjalla puhdistaa tämä ylivuotoputki, että ne on varmasti puhtaat. Tämän jousen voit laittaa astianpesukoneeseen sekä tämän sulkuportin voit laittaa astianpesukoneeseen. Eli nyt meillä on kaikki osat ja viimeisenä vedetään tämä tippakaukalo pois ja nämä voi laittaa astianpesukoneeseen. Eli tämän kaltainen on laitteen purkaminen tästä edestä kunnon pesua puhdistusta varten ja sitten pestään täältä sisältä mukana tulevalla harjalla ja viimeksi on hyvä pyyhkäistä myös jollain desinfioivalla alkoholilla, että saadaan kaikki pinnat puhtaaksi ja pyyhkäistä myöskin tämä etupaneeli sieltä. Ja on hyvä myös, tuolla näkyy tuommoinen pieni aukko, se on ylivuotoputki, niin se on myös hyvä säännöllisin väliajoin tarkastaa, että se on puhdas. Eli jos meiltä jäisi asennuksessa tämä pois, niin se ylikarkaava jäätelömassa, se tirahtaa täältä pienestä reiästä tuonne ulos. Eli silloin on ainakin syytä tarkistaa, että missä on tämä tiiviste.